Tää. Niin. Oikein. Jotain tämmöstä scrubber. Niin. Aika paljon niinku varmaan tälle joutuu lataamaan tälle slopeille. Kumpi jalka? Ei, kunhan pääset siihen jotenkin. Hyvä. Jalkoja vaan johonkin, että pääset vetää sen vasemmin. Tomu. Hyvä, pidä. Joo, tomu. Hyvä. Hyvä. Seiso siihen hyllylle, missä se vasemmalle kädelle oli hyvä. Sulla on hyvä jalka. Siihen. No niin. Flash.